Tiedätkö kuka mä oon? No kuka sä oot? Juhana Teekelpäri. En oo koskaan kuullut. No niin, tuut vielä kuulee. Mä haastan Pasi-Petteri Vileniuksen videoituun katutappeluun. Mä haastan Elixian korporaatiotasolla katutappeluun. Stuppi, älä näytä naamaas. Otinko ne unohdiksi? Mä en halua nähdä sua vittu siellä. Mitä vittua sä oot tehnyt ekan 6 kuukaudesta presidenttiuras aikana? Jussi Petteri, joka on Suomen Elixian toimitusjohtaja, saa vastata tähän haasteeseen. Mulla on Espoon käräjäoikeudesta ne lähestymiskieltoasiakirjat, missä käräjäoikeudesta suostutteista läpäräkkäät vuonna 2007. Aika mahdollisesti sisäsaavassa mä juttelin sille, niin se vitun tukkisi uskalta myös avata suutansa siellä saunalauteella. Se oli vaan raukkamainen pelle, ettei osaa avata suutta. Anyway, se muija on ihan vitun ruma. Mä kuulentin sun fysiikan vitun siimapetteri. Ei helvetti. Vittu oksennus lentää vituun kattoo tollasia vitun siimoja. Laita tosta noin. Siinä ei monta sekuntia niinku mee, niin kuka tahansa on nipussa. Tässä maassa ei ole yhtä vahvoja miehiä, mitä Juhana Teekelpäri on.